No niin, terve kaikille, meikäläinen on Reitzer, ja niinku ehkä otsikasta arvata saattaa, nyt on aika sille Minesweeper. Minesweeper-tutoriaalille, tai niinku mä edelleen videossa sanoin, LMG minecraft Tutorial Joo, tai MLG Minecraft. No niin, aloitetaan ihan suoraan alkuun, ei nyt höpistä liian kauaa. Tosiaan, Minesweeper, tarkoituksena on saada kaikki pommit, purettu, eli tämä pommialue tästä silleen, että siellä ei ole yhtään pommeja, tai sille, että sä tiedät, missä ne pommit on. Aina matsi alkaa siitä, että sä klikkaat jotain ruutua, ja tässä uudessa Minesweeperissä se aina avaa sulle tietynlaisen alueen. No niin, eli mitäs nämä numerot tarkoittaa, kun näitä on täällä vilisee joka puolella? Eli tämmöinen numero tarkoittaa, että kuinka monta pommia sen ympärillä on. Eli kun tässä on tämä ykkönen, tässä. Se tarkoittaa, että sen ympärillä on tasan yksi pommi, eli tuossa, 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 tuossa tai tuossa on pommi. Ja nämä kaikki valkoiset ruudut ja missä on numeroita, se tarkoittaa, että siinä ei voi olla pommia, koska se on avattu ruutu. Ja nämä sinisellä pohjalla olevat, se tarkoittaa, että sitä ruutua ei ole avattu, joten sä et tiedä, onko siinä vai eikö siinä ole pommia. Ja koska me nyt nähtiin, että tämä ykkönen tarkoittaa, että sen vieressä on yksi pommi, joko tuossa, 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 tuossa tai tuossa ruudussa, koska ne on ainut ruudut, mitä sitä koskettaa. Ja koska siinä on tällä hetkellä ainoastaan yksi ruutu, mikä sitä ylipäätänsä koskettaa, mikä on semmoinen, mistä me ei tiedetä, että mitä siellä on alla, niin se tarkoittaa, että siellä on varmasti pommi. Eikä tässä on pakko olla, koska siinä on ainoastaan yksi tuntematon ruutu sen vieressä ja sillä on numero yksi, joka tarkoittaa, että sillä on yksi pommi vieressä. Ja kun me klikataan oikealla hiiren näpyskällä, niin se laittaa siihen lipun. Ja lippu aina tarkoittaa sitä, että siinä on pommi. Ja katsota, tuolla alhaalla näkyy toi, että kuinka monta pommia tässä alueella vielä on jäljellä. Kun me laitetaan siihen lippu, siitä lähtee yksi, mutta jos me laitaa vaan randomille jonnekin lippu, siitä aina lähtee, joten sä et voi huijata sillä, että sä laitat lippuun randomista ja testaat, että milloin sieltä lähtee ja milloin ei. Ja kun painaa äh, kerran, toisen kerran, siellä tulee kysymysmerkki, näitä voi käyttää semmoisena muistina, jos on tosi iso alue, että sä tiedät, että tossa on ehkä pommi, mutta sä et ole ihan varma siitä. No niin, kun nyt me huomattiin, että ton vieressä on pommi, nyt me pystytään katsoa, että katohan, no tässä, no tässä on ykkönen, tämä ykkönen tässä, Eli se tarkoittaa, että senkin vieressä on yksi pommi. Mutta siihen nyt koskettaa kaksi ruutua. Kaksi tyhjää ruutua. Mutta me tiedetään, että se yläpuolella on pommi, koska me todistettiin se jo tällä. Niin se tarkoittaa sitä, että tässä ei voi olla pommia siitä syystä, että sen vieressä on jo yksi pommi. Eli me voidaan klikata tämä alue tyhjäksi. No niin, siihen tuli taas ykkönen. Ja nyt me taas kerran todistetaan, että sen vieressä on jo yksi pommi. Me tiedetään, että sen vieressä ei voi olla toista, koska siinä on numero yksi taas se pois, no niin, sitten täällä on yksi pommi, tai tämä tarkoittaa taas, että siinä on yksi pommi vieressä, ja sitä koskettaa ainoastaan yksi tuntematon ruutu, joten siinä on pakko olla pommi. Hyvä, sitten tällä tavalla me voidaan jatkaa, eli tässä on tota koskettaa ainoastaan, näissä kulmissa on tosi hyvä, aina kun te näette ykkösen, johon koskettaa just tälleen kulmaan, tai mihin taas tuossa yksi ruutu, se aina tiedätte, että siinä on pakko olla pommi. Ja tosiaan niin kuin joku herrasmies tai useampi herrasmies mulle totesi tuolla mun kanavalla kommentteihin, että tässä on myös tapa klearata kaikki alueet siitä, minkä vieressä tai missä ei voi olla pommia enää. Eli kun me huomataan, että tässä on ykkönen ja siihen koskettaa jo se yksi pommi, koska se ykkönen tarkoittaa, että se vieressä on yksi pommi. Siihen koskettaa tuo yksi pommi, tolleen kulmakka. Eli näihin voi koskettaa kulmakkaan myös kaikki, jotka tässä ympärillä on. Eli näin, ykkönen, kaikki sen ympärillä olevat. Niin, koska me nyt todist- tiedetään, että tässä ei voi olla enää tällä lähellä pommia, kun tossa on jo. Me tuplaklikataan siitä, niin se avaa kaikki alueet, sen vierestä. Ja minkä takia tähän nyt aukesi näin paljon, eikä ainoastaan pelkästään niin kuin tuo ja tämä kohta, vaan että tänne aukesi näin paljon näitä, niin on se, että tässä on kolme aluetta, missä ei voi olla pommia, koska se on tyhjä ruutu. Eikä sinne ei ole pommia, sinne ei ole numero eikä mitään. No niin, mutta sitten me päästään jatkamaan. Tuossa ykkönen sen kulmaa koskee, siinä on pakko olla. Sitten tässä on ykkönen ja siinä kulmaa koskee, missä mihin me todistettiin, että siinä on pommi. Me voidaan tuplaklikata siitä ja se taas avaa meille lisää aluetta. Okei, tossa on ykkönen, pommi. Ja no niin, nyt me päästään näihin isompiin lukuihin, jolla on nyt pelkästään näitä ykkösiä. Eli tässä on kakkonen ja tuossa on yksi pommi jo valmiiksi. Niin se tarkoittaa, että tämän vieressä pitää olla vielä toinen pommi jossain. Mutta koska tämän vieressä on ainoastaan yksi tuntematon ruutu, niin se pommi on ihan pakko olla siinä. Hyvä. Noin. Ja sitten, tässä on kakkonen ja tässä on kakkonen. Tässä on 1, 2, 3, 4 tuntematonta ruutua sen vieressä niin se tarkoittaa, että me ei voida tietää missä näistä kolmesta, koska tässä on nyt yksi, me tiedetään, että sen vieressä on yksi, eli tällä pitää olla vielä yksi pommi jossain sen vieressä olevassa tuntemattomassa ruudussa. Mutta kun tässä on kolme, me ei voida tietää mikä se näistä on jos me katsotaan pelkästään tätä kakkosta. Ja sama on tässä. Tässä on kakkonen, sillä pitäisi olla kaksi pommi, pommia vieressä, mutta tässä on kolme tuntematonta ruutua, nämä kolme niin me ei voida tietää, mitkä, mitkä kaksi niistä on. Joten meidän pitää aloittaa tämä purkaminen ihan toiselta kanteelta. Tässä on ykkönen, tiedetään, että tuohon menee yksi. Hyvä, koska se ykkönen koskettaa vain yhtä tuntematonta ruutua. Tässä on ykkönen, tuohon menee yksi. No niin, sittenhän se menikin helpoksi. Tätä kakkosta koskettaa tuo ja tuo pommi, ja tätä kakkosta koskettaa tuo ja tuo pommi. Se tarkoittaa, että näiden vieressä ei voi olla enää muita, joten joko me voidaan painaa esimerkiksi tälle kakkoselle, tosta vaan painetaan vasenta hiiren nappia, se aukaisee ruudun. Tai sitten me voidaan, koska täällä on myös klearattu tämä, että tässä ei voi olla enää pomme, me vaan tuplaklikataan siitä, se vaan ne ruudut. No niin, sittenhän hän päästään vielä isompiin lukuihin, eli kolme. Yllättäen taas kerran, se tarkoittaa sitä, että sen vieressä pitää olla kolme pommia. Ja koska sitä koskettaa nyt yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi kuusi tuntematonta, niin me ei voida oikein tietää, että missä näistä neljästä on, koska nythän mä ollaan todistettu, että näissä kahdessa on jo pommi. No niin, sitten me mennään tänne, missä me ollaan jo klearailtu vähän se. Eli tässä ykkönen, sitä koskettaa yksi. Me tosta noin klikataan, ja sit sieltä aukesi kakkonen. Okei, siinä on yksi ja kaksi ruutua vieressä. Toisessa on jo pommi, me tiedetään, että tässä on pakko olla, koska siinä on kakkonen. Se on pakko olla yksi pommi. Ja nyt me nähdäänkin, että täällä on enää yksi pommi näissä kaikissa ruuduissa, mitä täällä on jäljellä. Okei, okay. avataan tosta. Ja sitten toivottavasti tämä ei 50-50. No tuota mä ainakin päästään avaa. Tosta päästään, koska siinä on jo pommi vieressä. Tosiaan mä voin joko tuplaklikata tätä ykköstä, tai sitten mä voin klikata tästä näin. Ihan voisin vaikka tuosta nyt klikata. No niin, nyt me päästään oikein ikävään tilanteeseen. Eli näissä voi olla kaikissa. <laughs> Jossain noissa on se pommi. Koska tuota kolmosta koskettaa kaksi, tuota kaksi, tuota kakkosta yksi, tuota kakkosta yksi, joten se paitsi, että ei voi olla näissä kaikissa, koska se, siellä on yksi pommi jäljellä, ainoastaan yksi pommi jäljellä, ja sen pitää koskettaa näitä kaikkia lukuja. Koska jos se koskettaisi tässä, eli jos se pommi olisi, ootas, nää pois, jos se pommi olisi tässä, se tarkoittaisi, että silloin näille pitäisi saada kans yksi pommi, koska muuten niitä ei ole sen numeron näyttämä määrä. Eli tuossa on kaksi pommia, ja sitten toi kolmonen Eli se pitäisi olla joko tässä tai tässä. Mutta sitten jos me painetaan sinne, siellä on miinuslukuja. Joten tämä tilanne meni suhteellisen helpoksi. Me pystytään tehdä yksinkertaisesti silleen, että me kautaan. Ootas. Näissä joissain kolmessa on pakko olla se yksi pommi. Ja koska se on neljään tai näihin kaikkiin pitää koskettaa, se tarkoittaa, että se on tuossa koska silloin täällä kakkosella on 2, 1, 2, kolmosella on 3, 1, 2, 3, ja tällä kolmosella on 3, 1, 2, 3, ja tällä kakkosella on 2, 1, 2. Ja sitten se tarkoittaa, että me voidaan klärätä nämä loput ja me voitaan peli. Nice! No niin, siinä oli, siinä oli se. Sitten mä näytän teille vielä, otan uusi peli tuolta. Nyt me tehdään silleen, että mä tahallaan pamaatan pommin, niin mä pystyn selittämään teille vielä vähän tuota mekaniikkaa. Pamaataan. Tässä on pakko olla pommi, koska se ykkönen koskettaa ainoastaan yhtä ruutua, yhtä tuntematonta ruutua. Pommi. Noin. Sieltä tulee noin. Sitten me otetaan tää Game Lost ruutu tuosta pois edestä. No niin, sittenhän me päästään katsomaan, että mitäs tää, peli nyt menee, mitä nää tarkoittaa, tai miten tää numerot olisi tässä mennyt. Eli tuossa kun on yksi pommi, niin mehän nyt nähdään, että täällä on ykköset noin. Sitten tätä kakkosta koskettaa kaksi, yksi, kaksi tuossa. Ja se tarkoittaa sitä, että tässä kohdassa, missä kursori nyt on, tässä olisi pitänyt olla kolmonen, koska tuossa on ykkönen, kakkonen, kolmonen, kolme pommia. Tässä olisi pitänyt olla kolmonen, tai tässä on kolmonen, yksi, kaksi, kolme, sitä koskettaa kolme. Tässä olisi kakkonen, yksi, kaksi, sitten tässä olisi esimerkiksi ykkönen, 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 kolmonen, kolmonen, ykkönen, kakkonen. Näin. Ja sitten täällä olisi ykkönen, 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 kakkonen, kakkonen, kakkonen kakkonen. Sen takia tässä olisi esimerkiksi kakkonen koska toi ja toi koskettaa, tuossa on kakkonen toi ja toi koskettaa, tässä on kakkonen noin kaksi koskettaa ja tässä on kakkonen noin kaksi koskettaa. Näin. Siinä on ihan selkeä se, että mitä numeroita siellä on käytössä. Sitten me yritetään, nyt me vedetään vähän isompi ruutu tähän. No, oh, nyt, ei, kun op options, intermediate, ok siirrytään sitä vähän tolleen, että mä näen paremmin. Ja nyt on tosi iso, ja täällä on 40 pommia. Aa! Miten tää voi ikinä tehdä? Elikkä me aloitetaan silleen, että me klikataan auki, ja tuli muuten ehkä huono klikki ikinä, mutta tässä on äärimmäisen, äärimmäisen hyvä vinkki teille. Eli tässä on muutama semmonen kikka, tässä on varmaan enemmän, mutta mä en halua googlettaa ja mä haluan niitä silleen sitä mukaan oppia, kun mä itse pelaan. Ja niitä on varmaan niitä kikkoja jonkun verran lisää, että miten tämmöisessä tilanteessa pystyy tietää, että missä on pommeja. Koska tässä ei ole yhtään semmoista kulmaa, missä mä tietäisin, eikä mitään semmoista helppoa, semmoista ihan minkä näkee tosi nopeasti. Niin mä haluan näyttää teille tämän kikan ainakin. Eli... Tämä kakkonen koskettaa kolmea ruutua, Tätä, eli tämä kakkonen koskettaa tuota ruutua, tuota ruutua ja tuota ruutua. Näinpä. Ja se tarkoittaa, että näissä kolmessa ruudussa on kaksi. Laitan niihin kyssärit vielä. Noissa kolmessa ruudussa on kaksi pommia. Ja tämä ykkönen koskettaa tuota, tuota ja tuota. Joten se tarkoittaa, että noissa kolmessa ruudussa pitää olla ainoastaan yksi. Olette vielä pe sama, samalla aaltopituudella kuin minä. No niin, sitten se tarkoittaa sitä, että Nämä kaksi pommia, mitkä on tässä, tässä ja tässä, mitkä koskettaa tuota, ei voi olla tässä ja tässä. Miettikää, mä annan teille ihan muutaman sekunnin mietintävaraa, minkä takia ei voi olla siinä. No niin, nyt mä selitän sen. Eli ne ei voi olla tässä, näissä kahdessa sen takia, koska tuo ykkönen koskettaisi niitä molempia. Ja silloin se tarkoittaa, että tämän numeron pitäisi olla kakkonen. Eli koska se on ykkönen, se ei voi olla tässä ja tässä nämä tämän pommit. Eli se tarkoittaa, että me otetaan noin pois. Ja tässä on pakko olla yksi. Yksi pommi on pakko olla tossa, koska ne ei voi olla näissä kahdessa. Ja tämä kakkonen koskettaa näitä kolmea. Noin. Ja nyt me ollaan päässyt tästä aika ikävästä tilanteesta eroon. Me voidaan avata tämän ykkösen lähellä olevat kliks. Hyvä. Ja sitten tässä on pakko olla, koska se koskettaa enää kahta, mahtavaa, tää voidaan klearata, koskettaa kahta. Ja sitten mä, nyt te ootte saanut tän tilanteen aika lailla toivon mukaan selville, niin mä lähden sitten tästä klearailemaan näitä omaa vauhtia. Toivon mukaan, mukaan pysytte jonkun verran perässä, mä yritän nyt silleen, että mä nyt en ihan liian nopeasti näitä vetele tästä. Ja tässä voi olla, että tässä tulee jotain ikäviä. Oho, sieltä aukesi itse hitosti. What? No siisti. Okei. Okay. Ja tosiaan tuo kakkonen no, on aina helppoa, jos tässä on, kakko, tai jos on kakkonen, niin mitä koskettaa, vain kaksi, niin se tarkoittaa, että niissä molemmissa on ihan pakko olla. Ja tossa on yksi, joka tarkoittaa, että tää on clearattu, koska toi kolmeen koskettaa tuota, tuota ja tuota. Toi on clearattu. Sitten tohon menee yksi. Ja sitten me lähdetään availemaan näitä vähän lisää toi avautuu, toi avautuu, tuolla on pakko olla, koska toi kolmeen koskettaa aina tuota, tuota, ja tuota. Ja tää kolmeen koskettaa nyt tota, tota ja tota, se tarkoittaa, että se kleeraantuu tuolta. Tosta saadaan kleerattua, mahtavaa. Ja nyt tää alkaa tää LMG Minecraft pelaaminen. Ai, ai, ai. No niin, mahtavaa. Ja tosiaan, tässä on noita juttuja kautta, jos tässä täs täs tulisi vielä, mä en oo, tosiaan, toivottavasti tulisi jotain vielä semmoisia poikkeustilanteita, milloin Pitää miettiä vähän eri kantilta noita juttuja. No esimerkiksi tässä me ollaan taas voidaan hyödyntää sitä, mitä me opittiin viimeksi. Eli koska tätä kakkosta koskettaa kolme ja tätä ykköstä kolme, se tarkoittaa, että tuolla on pakko olla yksi, koska tässä ja tässä ei voi molemmissa olla. Sen takia, koska tässä ei voi olla kahta, eli se tarkoittaa, että joko tässä tai tässä on yksi. Mutta silloin, koska tota koskettaa nyt yksi, me voidaan tosta yksinkertaisesti klikata. Tota kolmasta koskettaa vaan kolme ruutua, tossa on pakko olla. Ja tuolla taas päästään Clearaa, tuolla päästään Clearaa, mahtavaa, ihanaa, upeeta. Toivottavasti mä häviin tätä koska se olisi vähän noloa. Mm -hmm. Ihan vähän olisi noloa, joo. Mm -hmm. Ja tässä on nelosiakin nyt tullut, mutta ne on ollut äärimmäisen yksinkertaisessa kohdassa. Tuossa on vaan neljä, neljä ruutua, mihin ne molemmat koskettaa, niin se on ollut helppoa nyt. Varsinkin tässä ajan myötä, tai nyt kun ollaan pelailtu, niin on mennyt vähän helpo, helpommin sitten toi kohta. Et niitä kannattaa aina lähteä klearailemaan semmoista kohdista, mikä näette, että saa helposti, helposti otettuun, niin sitten siitä pääsee aina sitten klearailemaan eteenpäin. Ja tuossa, ja tuossa on yksi, tuosta tuu tuosta kläärääntuu, mennä se klikkaa väärään, tuosta kläärääntuu, mahtavaa. Ja nyt me päästään ottaa noin tuot loppuun. Ja sitten, koska tuossa on yksi, ja tää kolmeen koskettaa tuota, tuota ja tuota, niin tässä ja tässä on pakko olla. Toi kläärääntuu tuolta. Tästä saa parit, ja tuostakin saa itse asiassa vielä, tuostakin saa vielä, mahtavaa, tähän menee yllättävän helpoksi. Ja on aina helppo, jos kolmonen on silleen, että sillä on vaan pelkästään tommonen sivu, sivu, että se ei ole missään kulmassa, niin silloin sen kolmosesta saa aina kläärattua sen koko sivun. Eli koska tätä kolmosta, siinä on pelkästään toisivu, se tarkoittaa, että siinä on yksi, kaksi, kolme, mihin se koskee, se tarkoittaa, että siinä on pakko olla. Pakko olla, pakko olla. Mahtavaa, sitten mennään täältä kläärailee tuossa. Toi lähtee tuosta, ja sitten mä toivon, että Tää, ei vitsi, tuohon tulee 50-50. Tossa on jommas kummassa. Tsk. Voi harmin paikka. Voi harmin paikka, voi olla, että tää tulee menemään penkin alle tääkin matsi, koska mä voin tietää. Ja sitten tääkin tarkoittaa, että näissä kolmessa on joissain, jos, eikö ei itse sokkaa, tossa ei voi olla. No niin, tässä tuli taas tämmönen poikkeussääntö, tai ei poikkeussääntö, mutta tämmönen pieni trikki. Eli minkä takia tossa ei voi olla, tässä näin. Mä annan taas teille parisekkaan mietintävaraa. Tins, No niin, jatketaan. Eli minkä takia tässä ei voinut olla, on se syy, että jos tässä olisi, jos tässä olisi, niin tuo kakkonenhan koskettaisi sitten kahta. Mutta silloin tämä ykkönen ei kosketa mitään, ja ykkösellä on pakko olla joko tässä tai tässä. Ja jos tässä olisi, ja sitten me siirryttäisiin ykkösellä sanotaan no okei, okay, tossa on, niin silloin kun kakkosta koskettaiskin jo kolme. Wow! Joten me joudutaan toteamaan, tässä ei voi olla, joten se on joko tossa tai tossa, ja tosta kleari. Ja sieltä tulee tietenkin nelonen, joka ei auta meitä yhtään. No, no kautaas, se ehkä voi auttaa. Meidän pitää miettiä. Okei, okay, eli nelosta koskettaa nyt tämän 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7 ruutua. Seitsemän ruutua, ja niistä pitäisi neljä valita taas tälle, eli näistä pitäisi neljä valita, siinä on jo kaksi, eli noista pitäisi kaksi valita. Katsotaas, voitaisko me tehdä tähän jonkunnäköistä poikkeusta, että minkä takia se olisi pakko olla jossain niissä. Eli se voisi olla periaatteessa tossa ja tossa. Sen on pakko, toisen on pakko olla näissä kahdessa, koska kolmosen pitää saada yksi. Ja nelosella on pakko olla silleen, että no jommas kummas näissä on pakko olla, koska tämä ja tämä koskettaa näitä kahta ruutua mietitään, että pystyykö me ei pysty oikein mitenkään päättää. että ja sitten, ootas nyt, jos olisi tossa, tossa, tossa ja tossa, nyt sit tuolla, tää on tosi paha tilanne, koska me ei oikeastaan voida tietää sen kummemmin, että periaatteessa voisi olla vaikka tossa yksi, sitten tossa, ja sit siinä olisi niin, no sitten siinä olisikin jo olisi se neljä, niin me ei oikein voida tietää, tai sit voisi olla esimerkiksi tossa ja tuolla, ja sitten toi jos tuossa. Niin Tämä on vähän tosi, tosi, paha tilanne. Jos siellä on viisaampi, niin voi olla, että ne on keksinyt, että onko tässä jonkunnäköistä poikkeusta tai kikkaa, miten ton voisi suorittaa, mutta mä en keksi sitä valitettavasti. Ja täällä on äärimmäisen ikäviä tilanteita muutenkin, koska... koska... Oottakos, oottakos. Okei, no nyt me nähdään, että koska täällä on kaksi, tässä on kaksi, eli tässä tai tässä on pakko olla, Kyllä. Ja sit tässä on kaksi, ja tässä oitaan noin pois, koska nämä häiritsee, oitaan noin kaikki pois. Ja sit tässä ja tässä on kaksi. Se tarkoittaa sitä, että jos tässä olisi, jos tässä olisi, Kautaan nyt näin, eli ne laitetaan siihen vaan kyssäri. Jos tuossa olisi, niin silloin tämä ja tämä koskettaisi kahta, mutta silloin tämä koskettaisi vaan yhtä, ja me ei voitais pistää esimerkiksi tähän ja tähän, tai jompaa kumpaa näihin. Sen takia, koska silloin tämä kakkonen koskettaisi kolme, joten tässä on taas tämmönen trikki. Näitä aina on hyvä miettiä, koska muuten se menee esimerkiksi, että te arvaatte vaan. Nämä kannattaa aina miettiä loppuun asti nämä kaikki. Okei, eli kautaa siis. Öö, tässä on pakko olla. Koska se ei voi koskettaa, tämä ei voi koskettaa tohon, koska silloin tälle laittaisi pommi, niin tolle tulisi kolme. Ootteko mukana? Eli jos se olisi tässä, tässä näin, niin nämä kaksi olisi clearattu, niin että niillä on tällä ja tällä olisi jo kaksi. Mutta silloin kun tälle pistetään sitä toista, tähän tai tähän, koska ne on ainut, mitä se koskettaa, niin silloin tälle tulisi kolmas. Joten me on pakko pistää tohon ja me avataan tämä. Mahtavaa ja se tuli kolmannen, tietenkin. Oh! Nyt tulee vähän ilkeästi näitä. No niin, kautta siis tällä on. No mitäs mua... Ei, on tos kaksi. No niin, siinä on kaksi, joten se on pakko olla tosiaan tässä tai tässä. Din din Tää on vähän ilkeä. Ja tällä on joko tässä, tässä, tässä tai tässä. Mutta kun ne ne vähän vaihtelee, että jos esimerkiksi tämä olisi tässä, niin silloin tällä olisi pakko olla esimerkiksi tuolla, mutta jos tämä on tässä, niin se voisi olla tossa, ja tämä on nyt tosi ilkeä tilanne, ja tämä menee vähän tuommoiksi 50 50 ellei siellä taas joku viisaampi ole keksinyt jonkunnäköistä poikkeusta tuohonkin, mutta mä en sitä keksi. Ja täälläkin on 50-50. Onko? No tässä on nyt joka tapauksessa jommas kummas pakko olla, mutta sitten... Sen lisäksi ei. Mä en oikeasti, tästä tulee 50-50, kaksi kertaa 50-50, joten tää on mitä luultavimmin hävitty matsi. Näitä ei aina tuu, ja jos tähän on joku poikkeus, niin pistäkää se tuohon alas, koska mä haluan tietää sen. Mutta no, mä lähden veikkaamaan. Joka me hävitään tai me voitetaan. Levi Jenkins! Yes! Yes, me voitettiin. No ei, meillä on vielä toi 50-50 tuolla, joten luultavasti me ei voittu yhtään mitään. Eli tuota klaraantuu ja tuolla on pakko olla. Mahtaan saatiin toi. Mutta sitten, sitten, sitten. Meillä on kaksi pommia vielä. Hetkinen, nyt tää menee helpoksi. Meillä on kaksi pommia, jätkät. Kaksi pommia. Nyt on hyvä. Tämä on tosi hyvä, koska se tarkoittaa, että ne kaksi pommia on pakko olla tän nelosen vieressä, koska tän pitää saada kaksi. Tämä meni hyvin, tämä meni tosi hyvin. Tota kansi aina väliin seuraa, tota. Eli se on pakko olla nelosen lähellä, koska tämä vaatii just kaksi pommia. Ja mitä se tarkoittaa? Että tämä kolmonen vaatii yhden pommin, tämä kolmonen tässä, ja tämä kaksi ja yksi kombinaatio vaatii yhden pommin. Se tarkoittaa, että se on pakko olla nelosen lähellä ja näiden lähellä. Joten tuohon, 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 joo. Sitten kun me saatiin tuohon, se tarkoittaa, että tämä klearaantuu, tuot klearaantuu, toi ja sitten 50-50. Et oo tosissas. Eh, ei, ei. No niin, on jompikumpi näistä. Oi, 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 oi. Mä olen liian vanha tämmössä. Voitetaanko vai ei? Me otetaan ylempi. Yes! Wow! Siinä oli teille vähän LMG-Minecraft-selostusta ja opetusta ja kaikkea vastaavaa, mutta hyvä se oli siinä. Nyt te olette kaikki, teistä voi tulla MLG-Minesweeper-pelaajia. Alkakaa pelaamaan sitä nyt, kun te tiedätte, kuin bossi, miten sitä pelataan. Mahtavaa, meikäläinen oli Raitseri ja nähdään myöhemmin janaa. Terve!